tiimivetäjille, johtajille, yksilöille. Eli tavallaan kaikilla tasoilla toimii. Kyllä. Että on sillä tavalla tärkeä työkalu ja halutaan muuttaa suomalainen työelämä paremmaksi kaikille. Niin kuin tässä sanotaan, että työelämän muutos muuttuu tosi radikaalisti koko ajan. Pysyykö ihmiset perässä? Niin, no me toivotaan, että pysyisi ja tässä on ainakin työkalu, jonka avulla se voisi pysyä paremmin ja helpommin. Ja siellä on niin kuin semmoisia pohdintatehtäviä kaikille eri tasoille, eli joo, sekä tavalliselle työntekijälle, mitä me kaikki tietysti ollaan, niin sitten tiiminvetäjälle ja sitten organisaation vetäjälle tai johtajalle, että kaikilla tasoilla voi tarkastella sitä niin kuin, miten itse voi vaikuttaa siihen, että se koko ryhmän potentiaali tulisi sitten käyttöön niihin yhteisten tavoitteiden saavuttamiseen. Aivan. No mitäs kun puhutaan paljon yritysten arvoista ja siitä, että välttämättä työntekijät ei tiedä, mitkä niin on ne yritysten arvot, niin niin mitä sille asialle voisi niin kuin yksittäinen työntekijä tehdä, jos ei itse ole niin kuin siellä johtotasolla? No sanoisinkin näin päin, että aina voi kysyä ja sitten toisaalta kannattaisi tuoda esiin, että hei, me haluttaisiin olla mukana päättämässä näitä arvoja, koska siis todella edelläkävijä organisaatiot tekee niin, että ne ottaa ihmiset mukaan suunnittelemaan ja itse miettimään, että mikä tämä meidän juttu on, mitä me halutaan tehdä, koska aika monet ihmiset haluaa olla töissä sellaisissa paikoissa, jossa tehdään jotain parempaa maailmaa tai jollain tavalla kestävää kehitystä tai jotakin sellaista hyvää, joka niin kuin kontribuoi laajemmin tähän yhteiskuntaan. Ja se luo merkitystä sitten yksittäiselle työntekijälle, olihan sitten millä tasolla tahansa, kun hän tietää ne arvot ja sitten kokee, että tekee jotain merkityksellistä. Kyllä, ja se on tosi tärkeä. Se on yksi niin kuin tärkeimpiä semmoisia työhyvinvoinnin lähteitä. Et sulla on semmoinen olo, että se työ, mitä sä teet, niin sillä on merkitystä ja että se yrityksellä ja sulla on samankaltaiset arvot. Koska jos se ristiriita on suuri, niin luultavasti siitä seuraa työpahoinvointia ja erilaisia kerrannaisvaikutuksia. Eli se on sillä tavalla niin kuin kansantaloudellinen ja niin kuin myöskin yritystekninen asia, että kannattaa panostaa siihen, että rekrytoidaan oikeita sopivia ihmisiä. Ja tässä on tavallaan yksi ajatus se, että me löydetäänkin sitten semmoiset oikeat tyypit, löytää niin kuin itsensä niihin tiimeihin, joissa he voi kukoistaa parhaiten. Eli kaikki voittaa, sekä organisaatio että työntekijä. Kyllä, toi kukoistaa on ihana sana. Joo. Se on niin semmoinen, että oikeasti kunnioitetaan sitä, mitä henkilöllä on annettavaa ja mitä hän osaa, ja tuetaan myös sitä kehitysmahdollisuutta. Kyllä, just näin, tosi hyvin sanotettu. Ja kukapa nyt ei haluaisi kukoistaa. No niin, aivan, kyllä. Ihanaa, kiitos paljon tästä nopeasta haastattelusta. Kiitos. Näin. Joo, näin.